Hyvää aurinkoista lauantai-aamun huomenta. Tänään ajetaan jokigräveli. Kello on 8.56 aamulla ja tästä kohtaa starttaillaan ajamaan 20 kierrosta 15 kertaa, josta tulee 300 kilometriä. Mulla on tänään täällä yksi osallistuja mukana, eli meitä on tässä pienessä pyöräilytapahtumassamme kokonaiset 2 osallistujaa. Tänään täällä ajamassa jokigräveliä. Tervetuloa kyytiin! Tervetuloa myös tänne VoiceOverin puolelle. Vilkaistaan tähän alkuun vähän karttaa ja käydään pääpiirteittäin läpi tämä Jokigrävel 2022 reitti. Kartan alaosassa näet punaisen palluran. Siitä kohti alkoi meidän kierroslaskenta. Ensin ylitämme Vantaanjoen pyörätietä pitkin ja siirrymme pyöräilemään hiekkatielle, joka kulkee Vantaanjoen varressa. Seuraava käännös suuntaa vasemmalle, kuljettaen meidät edelleen hiekkatietä pitkin Tuomarinkylän peltojen ja metsien läpi. Metsätaipaleen jälkeen on vuorossa asfalttiosuus. Metsästä saavumme Yhdyskunnan tielle, josta jatkamme edelleen vanhan Tuusulantien vartta pitkin kulkevalle kevyen liikenteen väylälle, jota seuraamme aina Vantaanjoen varteen asti. Sitten jatkamme vähän matkaa Vantaanjoen varressa kulkevaa hiekkatietä pitkin. Näsinojan kohdalla käännymme vasemmalle, ylitämme Laamannintien ja seuraamme hiekkatietä, joka kulkee Torpparinmäen laitamilla Näsinojan varressa. Paloheinän golfkenttien kohdalla ylitämme Näsinojan siltaa pitkin ja lähdemme ajamaan keskuspuiston reunamilla kulkevaa hiekkatietä pitkin kohti Niskalan arboreettumia. On hyvä huomata, että suurimman osan kierroksista ajoimme siten, että seurasimme kartalla näkyvää punaista viivaa, emmekä sinisellä viivalla merkattua GPS-jälkeä. Niskalan arboreettumin jälkeen seuraamme hetken matkaa asfaltoitua Kuninkaantammen tietä, jolta käännymme Kellarimäen tielle, jossa on mielestäni reissun parhaat grävelit, ja Kellarimäen tieltä käännymme Haltialan tielle, joka tuo meidät takaisin Vantaanjoen varteen hiekkatielle. Sen jälkeen ajetaankin varsin pitkä matka hiekkatietä pitkin, joka kulkee Vantaanjoen varressa. Patolan lämpökeskuksen kohdalta alkaa reitin viimeinen osuus, jota voidaan kutsua nimellä Savelan silmukka. Tästä osuudesta on hyvä huomata, että meidän ei tarvinnut ajaa Veräjälaakson kohdalla olevaa hevosenkenkälenkkiä pitkin, jonka Komoot piirsi, koska Komoot ei tiennyt, että nykyään menee jo suorempikin kevyen liikenteen vaihtoehto. Tässä oli reitti pääpiirteittäin läpikäytynä. Siirrytään nyt takaisin videokuvan pariin ja palataan tänne VoiceOverin puolelle jossakin vaiheessa. Tässä on mukava, kun tällaista nousua tuosta melkein jokirannasta asti tänne. Nyt kun 250 ajettu, niin tuntuu tällä pyörällä mukavalta. Alkumatkasta oli tosi lämmintä ja aurinkoista, jonka takia näissä peltomaisemissa näkyy aivan upeasti kaikki loppukesän värisävyt.
siitä vasemmalle sitten. Joo. Tässä taitaa olla reissun rehellisimmät grävelit. No niin, tää on ihan kivaa tietenkin. Mä tykkään tämmösiä vähän. Joo. Tämä on ollut mielenkiintoinen seurata, kun tuossa raidejokeria rakentavat. Joo. Parin vuoden päästä pitäisi olla käytössä. No niin, eka kierros täynnä. Pieni kommellus oli tuossa, kun täällähän lentää hirveästi kärpäsiä ilmassa. Mulla jäi ajolasit kotiin ja aurinkovalossa näki, että niitä kärpäsiä oli semmonen hirviä iso pilvi. Ja silmissä tuntui. No sitten piti käydä tuossa ekan kierroksen päälle kotua hakemassa ajolasit ja täytettiinpä pullotkin samalla. Semmonen vähän päälle 21 kilsaa ollaan tultu. Käytännössä oltu liikkeelle melkeinpä koko ajan yhtä taukoa lukuun ottamatta. Ajoaikaa semmonen tunti, 1 minuuttia, 30 sekunnit päälle ja keskinopeus 21,15 tämä oman mittarini mukaan. Olosuhteet on hyvät, kuivaa, lämmintä, tuulista. Ja metsätaipale tarjoilee pientä varjoa välillä. Ja oikein mainiot olosuhteet ja hyvä vauhti. Hyvä fiilis tähän mennessä. Oikein mainiota. Tässä saadaan vähän vastatuulta ja viilennystä. Ja taas kun tämä kierros kierretty, niin pääsemme taas edessä näkyviin keskuspuiston metsiköihin. Joo. Ja tämä on kyllä henkilökohtaisesti lempparipätkä. Ollaan niinkö rouheimmalla gravelillä, mitä reitiltä löytyy. Ai jäi sentään, ihanaa. Mieluummin tuulta kuin kaatosadetta. Niin, kyllä. 39,5 kilometriä. Ajoaika tunti 51 minuuttia. Ajoaikainen keskinopeus 21,41. Suunnitelmissa, että kun päästään seuraavalla kierroksella tuonne Haltialaan, niin käytäisiin muukki kahvilla. Varjoisa tuulinen metsä. Täällä on selvästi viileämpää. Joku sanoi, että pitkän matkan pyöräily on helppoa, kun hyppää satulaan ja alkaa polkemaan. No. Mennään tästä suoraan. Okei. Joo. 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 Nauttia päivän. Korttipaketti kuitenkin
Viidennen kierroksen startatessa kilometriä on 84,6. Ajoaika 4 tuntia ja vähän päälle. Keskinopeus 21,13. Edelleen hyvä. Kello on 13.24. Tämän kierroksen jälkeen onkin 100. Alkaa tulleen käännökset tutuksi. Ja tässä pitää olla aina tarkkana, pää pyörii, että tuleeko oikealta eli vasemmalta porukkaa. Taas mennään tätä Haltialan, onko tämä nyt Kellarimäen tie? Parhaat grävelit koko reitillä. 95,77 sanoo mittari tässä kohti, eli 100 kolokutellaan. Tässä vaiheessa ajoaikaa, eli pyörät liikkeellä 4 tuntia 32 minuuttia lähestulkoon. Keskinopeus 21,15. Kello on tasan 14. Se on Pukinmäes Hellillä kohta lounas luvassa, kunhan saadaan tämä kierros päätöksensä. Vantaa joen jäällekin tuosta sitten. Kyllä, siinä menee hiihtäjiä joen jäällä. Ai menee vai? Joo, kyllä siinä on paksumpien jäitteen aikaan. Siinä on latuuria. Okei. Tommosia itse tehtyjä. Se on helpolla mutta joo, ei siinä virtava vesi aina vähän Niin jo. hirvittää kyllä. Kyllä. Tuohon saa sitten se pyörämatta kiinni. Joo, vähän tuota kukkapurkkia tosta siirtää, niin mä saan tälle puolelle. Toiselle sataselle startatessa oli edelleen lämmintä ja aurinkoista. Reitin metsätaipaleet toivat hyvää vaihtelua ja varjoa aurinkoisiin olosuhteisiin. Ja tulihan tuossa ajassa mietittyä, että mieluummin sitä ajelee auringonpaisteessa kuin kaatosateessa. Sitäkin on tässä tapahtumassa nimittäin edellisvuonna harrastettu. Kyllä on märkää! Seitsemättä kierrosta vedetään. Tässä vaiheessa on 128,5 kilometriä mun mittarissani. Yksi reitin hauskimmista ja työläimmistä pätkistä on tämä Tuomarinkylän metsän nousu. Pidimme useita taukoja keskuspuiston pohjoispuolella sijaitsevalla ulkokuntoilupaikalla, jossa löysin tämmöisen hyvän aktiviteetin itselleni. Menin nimittäin roikkumaan. Sitä kun istuu satulassa suunnilleen koko päivän, niin pieni roikkuminen ja vatsarutistukset teki yllättävän hyvän ja vetteriään olon. Jakso pyöräillä hyvin näiden taukojen jälkeen. Kun saavutettiin semmonen 150 kilsaa, eli puolet meidän 300-sesta, niin yhtäkkiä taivas muuttui pilviseksi ja aurinko vetäytyi johonkin tuonne pilvien taakse, joka tuntui aivan lottovoitulta tuossa tilanteessa. Heti nimittäin ilma muuttui pikkusen viileämmäksi, mutta ei liian kylmäksi. Justiin hyvin tarkeni ajaa ja edelleen tuuli jatkui, mikä mukavasti viilensi menoa. Nyt ollaan tällä Torpparinmäen osuudella ja mennään sinne Paloheinän golfkenttien lähelle. Kilometriä mittarissa on ihan hetken päästä 196. Eli viimeistään silloin kun ollaan takaisin tuossa joenvarressa tämän Haltialan ympyrä, vai miksi tätä nyt sanoisi, mutta tämän jälkeen niin sitten on 200 mittarissa siihen mennessä. Katsotaan nyt samalla sitten mitä kello sanoo. Hyvä saa aikataulussa kyllä vejetty.
Reitti on semmonen, että tässä ei paljon pala kyllä aikaa tuohon navigointiin eikä kartan kahteluun. Tätä on helppo seurata ja helppo kiertää. Se mikä tästä tekee haasteen, niin on tietysti se, että soratie on hituisen raskaampaa ajaa kuin asfaltti. Se, että onko se sitten mukavampaa ja eeppisempää kuin asfaltti, se riippuu kuskista itsestään. Tämähän on gravelin tapahtuma, niin tämä kuuluu tapahtuman luonteeseen. Gravel grindingi. On hauskaa juhlia tietynlaisia lukemia, kun ne tuohon tauluun pamahtavat. Nyt siinä on 199,82. Ei enää muuta kuin vähän reilu 100 metriä ja siinähän on 200. Joo, se oli näköjään tässä Haltialan nurkilla sitten tämä piste. Katsokaa vaikka itse. No niin, 200 täynnä. Mukavaa ajella. Viimeistä 100. 10 kierrosta viimeistellessä. Vielä noin 5 kierrosta jäljellä. Kyllä. Oho. Saavutettuamme 200 kilometriä 300 kävimme Pukinmäen Shellillä syömässä ja juomassa sekä lataamassa kuvauskalustoa. Näiden kilometrien ja kierrosten aikaan ilta alkoi jossain vaiheessa laskeutua luoksemme, tuoden mukanaan tunnelmallisen illan hämyn, jonka vuoksi virittelimme lamput pyörimme ja laitoimme valot päälle. Jatkoimme pyöräilyä tunnelmallisessa iltahämärässä edelleen hyvässä ajosäässä. No niin, alkaa nämä viimeiset 10 kilometrit olemaan semmosia, että ympärillämme on sen verran hämärää, varsinkin täällä metsän suojissa, että GoPro ei todennäköisesti näe juuri yhtään mitään muuta kuin ehkä vähän tuota valoa keilaa. Hiljaa ja rennosti ajellaan. Ei tässä mitään spurtteja tarvii ottaa. Voiton puolella ollaan kuitenkin. On kyllä hieno semmonen tunnelma. Aina kun revet-ajoon liittyy tämmönen yöetappi, siinä on jotain tunnelmallista. Myös tämmöisenä syksyisenä loppukesän alkuyönä. On tässä nähty päivän paahde, päivän viilentyminen, tuuliset olosuhteet ja hämärtyvä ilta. Ajattelin käydä tuossa Tuomarin Alepassa vähän hakemassa. No mitä nyt haetaan, mä haen ainakin mehua. Se on vielä reilun puoli tuntia auki. Näin me laskettiin, että jollakin viimeisistä kierroksista sinne keretään. Lue S-etukortti. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, lue S-etukortti. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. No niin, tulee melkein 250 täyteen, kun saavutaan tälle Raidejokerin lähellä menevälle uudemmalle kevyen liikenteen sillalle. Alkaa tämä kierros olemaan kohta lopuilla ja sitten on vielä 2,5 kierrosta edessä. Tunnelma tiivistyy. Matka menee videolla paljon nopeammin kuin mitä se täällä luonnossa menee, mutta sekin kuuluu pelin henkeen. Taas ollaan täällä jossain keskuspuiston kuntoilupaikalla. Mitäs muuta tehdäänkö? Hengaillaan eli roikutaan. Suosittelen. Nyt on asiat sillä mallilla, että lähdetään viimeistä täyttä kierrosta ajamaan. Viimeisen kerran Tuomarinkylän mehtä ja viimeisen kerran keskuspuistoon sukellus.
Viimeiset venyttelyt keskuspuiston jumppapaikalla. Sen jälkeen on jäljellä vaan pikkupätkä tosiaan vanhaa jokigravel-kierrosta. Tuollaisena kunniakierroksena, että saadaan se 300 täyteen. Pitää teettää itselle lippalakki ja paita, jossa lukee Jokigravel Finisher 2021 ja 2022. Vähän niinkö nulla ruska-osallistujilla on semmoset tyylikkäät lakit, jossa on vissiin järjestysnumero monesko ruska Finisher kyseinen lippalakin kantaja on. Ja Jokigraveliin samanlainen tämmönen joku hauskuutus. Pieni twisti. Siinä jossakin nurkan takana on tuo keskuspuiston jumppapaikka, jossa käydään viimeiset jumpat tälle yölle heittämässä. Vähän selkärankaa oikaisemassa ja sen semmoista. Ai. Sitten kaivetaan esiin sometteluvehkeet ja laitetaan Instagramofoniin semmonen pakollinen päivitys. Katsotaan tuosta kilometrilukema, joka on 281.94, eli voidaan pyöristää 282. Sitten istahdetaan ja sometetaan. Ja Kellarimäen tien karkeat gravelit erittäin viimeistä kertaa. Jokigravelissa 22. Ei tällä kyllä kamera näe yhtään mitään, mutta onhan tämäkin monta kertaa ajettu jo. Mutta pitääpä päästä sanomaan joka paikasta, että viimeistä kertaa sitä ja tätä. Ja viimeisen kerran siitä tänne. Aivan täydellisesti onnistunut pyöräilytapahtuma. Päivän kilometreistä on ajettu 98%. Prosenteissa räknättynä se tekee että 2% on jäljellä. Vitsi, tuo kyllä ärsytti aina pompata 100 kertaa, no ei, mutta 30 kertaa tuossa. Eihän meidän tarvii ajaa ennäkö 400 metriä, niin meillä on 300 täynnä. Tästä vasemmalle. Mahtava fiilis saada tämä homma pakettiin. Nyt on enää 160 metriä, niin 300 täyttyy. 150. Nyt kun jollakin olisi ilotulitusraketteja. 70 metriä ja 300. Yes! Joo. Se on nyt niinkö tehty. Wuhuu! Yes! Tosiaan meni paremmin kuin hyvin, voisi sanoa. Joo, aivan loistavaa. 20.68 tuo ajoaikainen keskinopeus. Eli 9.05 me startattiin lauantai-aamuna ja nyt sunnuntai-aamuyöllä kello 2.17, kun parkkeerattiin tähän sun autos viereen nämä ja pistetään näytölle näkymään, että mikä on kokonaisaika ja paljonko sitä liikkeellä ja vähän muuta speksiä, keskinopeuksia ja kilometrimääriä, sen sellaisia. Haluan videon lopuksi vielä pari ajatusta jakaa täältä voiceoverin puolelta. Ensimmäinen juttu on se, että tälläkin reissulla syötiin bannaaneita. Toiseksi haluan kiittää sinua, kaveri, joka lähdit minun kanssa ajamaan tämän Jokigravel 2022. Ja lähtee myös kiitokset ja terveiset kaikille niille, joiden piti osallistua tänä vuonna, mutta joille tuli esteitä. Mutta kiitos joka tapauksessa. Se, että on lähdössä porukkaa mukaan tämmöisiin tempauksiin, tuo ehdottomasti semmoista toivottua pyöräilytapahtuman tuntua tämmöiseen pienimuotoiseenkin tempaukseen.
Kiitoksia ja terveisiä lähtee myös edellisvuoden eli 2021 Jokigravelin osallistujille. Silloinkin oli mukava ajaa. Silloin ajettiin kaatosateessa osamatkasta. Tällä kertaa tässä 2022 vuoden tapahtumassa saatiin nauttia auringonpaisteesta ja myös pilvisestä säästä. Ja mikä on Jokigravelin tulevaisuus? Se jää nähtäväksi. Toivon, että tästä tulee perinne. Ei ehkä suuruusluokaltaan kuin Vätternrundan, ainoastaan matka on sama 300 kilometriä. Sen voin luvata, ajetaan Jokigravelia missä päin hiekkateitä tahansa näillä seuduilla, niin se tarjoaa semmoisen omanlaisen vaihtelevan, virkistävän, eeppisen kokemuksen harrastaa pitkän matkan pyöräilyä. Jokigravella-logoon on suunnitellut eräs videon katsoja, joka hallitsee graafisen suunnittelutyön ja siihen liittyvät toteutukset, eli tästä lähtee sinulle kiitos, kun logon suunnittelit ja käyttöön minulle tähän tapahtumaan annoit. Ja hyvä ystäväni, sinua minä kiitän nyt siitä, että sinä oot kahtonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi, ja takku varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla, jossakin joskus. Kiitos, kun olit mukana. Heippa!